Joo, pakoputkissa kautta aikojen ollaan aina tavoiteltu tehon lisäystä, että se on ollut se viehätys, miten saadaan putkea suurentamalla ja virtausta parantamalla moottori laulamaan paremmin. Myöhemmin on tullut sitten tämä äänen jalostus enemmän esille ja ollaan paneuduttu näihin tekniikoihin ja nykyisin meillä on erilaisia resonoivia kammioita. Edelleen kuitenkin virtaus on ihan suoraan läpi näissä meidän putkistoissa. Me hankittiin vuonna 1988 ensimmäinen tehdastekoinen taivutuskone. Ja kun me tehtiin kilpa-autoihin pakosarjoja, niin se oli aika luonnollista, että me niihin pakosarjojen perään tarjottiin sitten pakoputkistoja. Ensimmäinen taisi olla joku Escortin putki. Sitten me tehtiin aika lyhyellä aikavälilläkin itse asiassa erilaisiin kilpureihin. Lancia N-ryhmä tuli yksi ja semmoinen, mitä valmistettiin suuria määriä, oli GT Corollan N-ryhmän putkisto. Katukäyttöön tietysti oli sitten Escortin, Asconan ja myöskin joitakin Volvon putkimalleja tehtiin silloin. Ensi alkuun tarkoitus oli tietysti aina parantaa virtaus ja saada sit lisää vauhtia ja tehoa. Ja vakioputkiin verrattuna se olikin aika iso muutos sitten sen aikaisiin autoihin. Niin huippunopeutta tuli helposti 10-15 kilometriä lisää. Ja niinä aikoina se ääni oli suht koht helppo. Ne moottorit oli pieniä ja maantiekäytössä kierrosluku oli suht koht korkea, niin semmoista matalataajuista kuminaa ei helpostikaan tullut sitten niihin. Silloin 2000-luvulla, 2004-2005 mä teetin semmoisen laitteiston, millä me saadaan analysoitua näitä pulsseja ja äänialtoja siellä putkessa. Ja sitten myöhemmin tuossa 2010 me ollaan sitten kehitelty tämmöisiä laskentaohjelmia, joilla saadaan sitten suunniteltua sitä ääntä ja virtausta ja tämmöistä putken ominaisuutta. Kaikki ei ole sitten ihan yritys- ja erehdysmenetelmällä, että ollaan päästy sitten tekniikassa vähän pidemmälle. Ja tuossa voidaan sanoa, että 2010 jälkeen autojen tehot on muutenkin nousseet ja sitten ensimmäiseksi tärkeimmäksi ominaisuudeksi on tullut se ääni. Ei ole tietty äänen taso, vaan myöskin se äänen sävy. Jo ensimmäiset pakosarjat ja putkistot oli tosiaan vanha ja välikoppaiseen Escorttiin. Ja myöhemmin meillä tuli aika paljon lisää tuotteita, että kun noin 90 katsotaan, niin meillä on ollut silloin 30 peltisarjaa ja 20 putkistoa suurin piirtein. Ja silloin meillä on ollut Toyotaa, Mazdaa, Datsunia, Volvoa, Opelia. Yksi halutuimpia putkistoja oli Bemarin E30 putkisto ja myöskin peltisarja. Et ne tuotteet oli pikkusen vanhempia, mutta silloin tuli semmoinen buumi, että näihin E30 vaihdettiin 325 moottorit. Ja yleensä samoilla reissuilla tehtiin sitten viritystoimenpiteet, eli laitettiin peltisarja ja putkisto. Ja me myytiin silloin yli 50 Bemarin peltisarjaa ja yli 50 Bemarin putkistoa vuodessa, mikä oli sitten sen kokoiselle firmalle yhdelle tuotteelle aika hyvä saalis. Mallivalikoima on lisääntynyt sitten sillä tavalla, että sanotaan nyt kun mennään tuonne 2000-luvun puolelle, niin silloin meillä on ollut sitten jo yli 50 putkistoa ja peltisarjoja taisi olla joku 780 erilaista. Tänä päivänä valikoima on vähän pienentynyt ja valmistusmäärät on taas pikkuisen kasvaneet tuotetta kohti. Sitten myöhemmin autot muuttu. Et joskus me tehtiin
semmoinen muutos joskus tuossa 1999-2000 vaihteessa, että me ruvettiin maahan tuomaan muita, koska sen kysyntä hyppäsi uusiin autoihin. Meillä tuli kyselyjä aika paljon semmosista, että mulla on uusi auto tulossa 3 kuukauden päästä ja siihen pitäisi saada putkisto. Ja näihin aikoihin tuli sitten näihin meidän omiin malleihin myöskin äänihaastetta, että se pelkkä matala murina ei ihan riittänyt, että meidän piti suodattaa siitä se matalataajuinen kumina pois. Se oli ensi alkuun meille vieras, että se vaatii hiukan paneutumista tekniikkaa ja ääniaaltoihin ja tämmöisiin. Että se oli haasteena silloin runsaat 20 vuotta takaperin. 2000-luvun puolella tuli myöskin sitten kun meillä on ollut näitä Fordin putkia, niin tuli Sierra. Et Sierran putkistoa me tehtiin isot, valtavat määrät parhaimpina vuosina. Samaten peltisarja. Siihen aikaan meillä on ollut sit vielä mukana Taunus. Niitä meni kylläkin vähemmän, mutta kuitenkin menekkiä oli. Ja silloin on tullut japanilaisia enemmän sitten, että on tullut Toyota ja Honda ja muut japanilaiset. Ja sen aikaiset oli aika monasti sitten etuvetosia. Tänä päivänä ollaan sitten tehty edelleen aika lailla noita vanhoja. Eli se, mitä me valmistetaan täällä, ne menee melkein kaikki vientiin. Meillä on liikevaihdosta 34% menee vientiin. Suurimpia lukumäärältään on Toyotan AE86 peltisarja ja putkisto. Myöskin sitten Hondan Type R eri versiot on suosittuja. Toyotan tavarat menee Amerikkaan ja Hondan menee ympäri Eurooppaa tietysti, mutta Englanti on iso ostajamaa. Meidän perinteinen liiketoimintamalli on ollut sellainen, että ei olla markkinoitu, meiltä on saanut ostaa. Ja siinä on tullut iso muutos tänä päivänä. Ensiksi tuli pelkästään nettisivut, sitten tuli nettikauppa. Tänä päivänä kumpikaan niistä ei toimi, vaan ne täytyy oikeasti markkinoida. Homma ei ole pelkästään valmistusta tai myyntiä, vaan on pitänyt olla vähän mannekiinina ja filmitähtenä myös. Pakoputkihomma on aika ehkä sellaista koukuttavaa hommaa. Päivät kuluu kivasti täällä. Mä tuun vähän ennen 7 ja lähden vähän 7 jälkeen. Se ei tunnu pitkältä se päivä silloin. Ja silloin tällöin mä pääsen hitsaamaan vielä, kun pojat on lähteneet kotiin. Ani harvoin se onnistuu, mutta joskus tulee vielä vedettyä saumaa. Olen Arto Martelius, Martelius Exhaust Oyn perustaja. Palvelemme asiakkaita, asiakastyytyväisyys edellä.